Moi! Tänään laittaa hiukan vähän haasteellisempaa veistä kuntoon. Eli mä innostuin tuossa puolitoista sitten Elmax-teräksestä. Elmax teki tuloansa, tai kai se nyt on markkinoilla ollut jo vähän pidempäänkin, mutta ihan veitsivalmistajat nappasivat sen tuossa muutama vuosi sitten, ja varsinkin nyt viimeisen vuoden aikana on alkanut erinäisinkin kalliimman pään retki, eli just näihin Bushcraft ja Survival veitsiin ilmestymään Elmax-terästä. Eli Elmaxihan on Uddeholmin terästä Ruotsin puolelta ja puhutaan pulveriteräksestä. Eli kestävyyttä löytyy, eli terähän on siellä 60 yläpuolella kovuudessa maksimissaan, mutta sehän ei kerro kaikkea, vaan ehdottomasti se sitkeys, mikä siitä koostumuksesta tulee, niin se on se haaste terottajalle. Mähän hankin joku 1,5 vuotta sitten tämmöisen retkeilyveitsen. Tähän on ANV M311 ja tosiaan siitä Elmax-teräksestä. Ja tästä on tullut nyt oikeastaan se meikäläisen lempiveitsi. Eli tässä osuu niin kuin mun kohdalta liki kaikki nytten siihen, mitä minä tavoittelen. Eli muodot on sen verran pyöreitä, että meikäläinenkin sitä pystyy ilman hanskaa käyttää tukevasti. Ja mikä tärkeintä, niin tässä on tämä peukalon tukipiste toteutettu tämmöisellä pyöristetyllä kololla, eikä sillä perinteisellä viivotuksella, joka on mun mielestä niin kuin ehkä se huonoin vaihtoehto. Tämä veitsihän oli päässyt mulla jo aika heikkoon happeen. Ei se välttämättä nyt ihan boksistakaan otettuna ollut missään paperileikkuu kunnossa, mutta mä se laitoin jo hyvään kuntoon ja mä olin tuossa retkeilemässä pari viikkoa sitten, jossa mä tätä oikein urakalla pääsin käyttämään. No, mulla oli tietysti tarpeita tämän veitsen osalta sitten, eli tässä veitsessä on nyt täyspitkä terä ilman sitä tavallaan etusormen lovea täällä alapuolella, ja pitihän mun nyt saada semmonenkin versio, missä tämä lovi on. Ja niin nythän mä en ole edes avannut tätä pakettia, tämä mulle saapui tuossa hetki sitten. Katsotaan mitä tää nyt on syönyt. No sehän oli tukevasti kiinni siellä. No niin, tässä on vähän erivärinen tää mikartakahva, ja nyt löytyy tosiaan sormelle sitten niin pidike tuolta, eli pystyy sitä vähän tarkempaa duunia tekemään, kun pitää oikein voimaa antaa. Ja mä tykkään tässä veitsissä tosiaan, että kaikki kohdat on siististi pyöristetty. Ei ole mitään semmoista, joka törröttää johonkin suuntaan tai tökkäisi sormeen. No katsotaan, missä kunnossa tämä nyt on ihan suoraan paketista. Kyllä tällä leikkaa. Tämä on semmoista keskiverto veitsen kunnossa. Tuntuu sormiin ihan hyvältä, mutta ei missään tapauksessa mikään niin kuin täysterävä. Eli tästä päästäänkin nyt sitten siihen päivän aiheeseen. Eli monelle tulee yllätyksenä, että nämä pulveriteräkset on suhteellisen haasteellisia terottaa, ja niitä nyt ei ihan joka kivellä pysty laittaa kuntoon. Ja näitähän myydään pulveriteräksiä niin kuin monella eri tyyppimerkinnällä, että SM35V ja S90 jotain on tämä Elmax ja sitä, tätä ja Eli jos kunnolla kiinnostaa ne metallit, niin kannattaa aina googlettaa, että kirjoittaa se metallin koodin ja siihen perään sitten, että knife steel tai vastaavaa, niin pääsee niin kuin katsomaan, että mikä se koostumus on ja kuinka hankala se on terottaa. Mutta ei sitäkään kannata niin kuin ihmetellä. Mulla on semmoinen yksi perusvinkki, että loppujen lopuksi tässä pulveriteräksen terotuksessa on kaikista tärkein, että sulta löytyy se kunnon karkea kivi, millä sä saat sen veitsen kuntoon. Että jos ajatellaan, että mä haluan nyt viedä tämän vaikka siihen tonnitasoon saakka, niin se ei loppujen lopuksi se tonnikivi ei ole niin kuin se määräävä kivi, vaan oikeastaan se, että sulla on se 220-400 kivi on sellainen, joka puree siihen hyvin. Eli jos sä oot saanut jonkinasteisia vaurioita tai haluat laittaa nyt esimerkiksi pikkusen niin kuin pienempää kulmaan tämän, niin kuin mulla on nyt tarkoitus tehdä, niin silloin kannattaa katsoa niin kuin jotain muuta kiveä. Näistä mun myymistä kivistä tiedän nyt etukäteen, että ehdottomasti paras sarja on tämä Naniva Pro-sarja. Puree ehdottomasti näihin pulveriteräksiin todella hyvin. Ja mulla onkin tässä tämä mun vakio Pro 400 kivi, jolla mä niin kuin yleensä näitä laittelen kuntoon, niin on valmiina. Ja mutta ihan yhtä hyvin tämä menee niin kuin Shapton
Kuramakku ja lasikivisarjalla, mutta sitten on niitä kivisarjoja, jotka ei käytännössä tähän pure. Ja tosiaan se suositus, minkä sanoin tuossa, eli hankkii sinne karkeeseen päähän yhden kiven, joka sen hoitaa. On se sitten kivi tai 400 tai mielellään jopa vielä karkeampi. Esimerkiksi Haidulta tuli nyt tämä Silicon Carbide, tämä harmaa kivisarja, niin joka ehdottomasti puree niin kuin just tämän tyylisiin haasteellisiin metalleihin. Niin siitä se 180 niin on kivenä kyllä niin kuin uskomattoman hyvä kaikkiin tämmöisiin korjaushommiin. Tehdään tässä nyt tämmöinen pikku teroitusrupeama, että mä saan tämän nyt kunnolla kuntoon, eli saan sen taas seuraavalle metsäreissulle mukaan. Eli en ole nyt koko settiä tässä kuvaamassa, eli haluan vaan näyttää tänne, että kuinka tämä tästä tehdään niin kuin pykälää parempaan kuntoon. Eli tästä näkee ihan välittömästi, että tämä alkaa niin kuin ottaa. No niin yksi semmoinen pointti, mikä voisin nostaa esille tästä terän kulman vaihtamisesta. Eli kun ollaan tämmöistä vaikka nyt elmaksia kulmaa vaihtamassa, tietty rajaahan sitä pystytään niin kuin pienentämään sitä kulmaa ehdottomasti. Mutta kun sitä kulmanvaihtoa tehdään, niin kannattaa olla tarkka, että sä tosiaan teet sen loppuun saakka. Tiedän niin monta tilannetta itseltä, että mä oon kuvitellut, kun mä sitä katson paljain silmin, että tämä on nyt ihan hyvä, mutta loppujen lopuksi sitten kun mä siirryn vaikka nyt siihen tonnikiveen tästä eteenpäin, niin mä huomaankin, että eihän tämä tässä ole terottunut riittävästi, vaikka se sormeen ehkä tuntuu pikkusen terävämmältä. Eli tästä mikroskooppikuvasta hyvin nähdään nyt, eli kun mä oon lähtenyt tätä kulmaa työstämään, eli vetänyt sitä pienemmäksi, niin siellä on siisti uusi viiste tulossa, mutta ihan tuossa terän kärkiosassa niin näkyy se vanha jyrkempi viiste. Eli mä en ole itse asiassa tehnyt vielä mitään terävyyteen vaikuttavaa tähän veitseen. Eli tämä on ehdottomasti vietävä loppuun saakka. Eli nyt jos mä hyppäisin tonnikiveen, niin en mä pystyisi saamaan tästä sen verran tiukasta tavarasta niin sillä tonnikivellä irti loppumateriaalia. Et meidän on vedettävä tämä viiste ihan loppuun saakka. Ja meikäläinen ei ainakaan paljain silmin näe, että onko se viiste loppuun saakka tehty, niin mä oon alkanut niin kuin katsoa mikroskoopilla aina, että missä me mennään. Se niin kuin säästää mun aikaa huomattavasti. Niin ei mitään muuta kuin jatketaan vielä. Mä olin hinkannut noin 5-6-7 minuuttia niin tällä Naniva Prolla, niin sit piti hakea tää mun niin sanotusti ihmekivi, mikä mulla on, eli tää Haidun 180, joka on tää Silicon Carbide kivi. Eli sillä mä lähdin nyt sitten työstää varsinkin kärkiosuutta, kun mä en nyt jostain syystä sitä saanut järkevällä ajalla muuten tällä 400 kivellä. Eli kun lähdetään työstämään, niin töitä saa ihan oikeasti näillä kovilla metalleilla tehdä. Ja huomataan hyvin tuosta kuvasta, eli että vaikka kun sinne jää vielä tuo vanhan kulman viiste, niin silloin on vaan tehtävä se duuni, ja mitä karkeampi tehokas kivi sulla on, niin sen parempi. Mutta nyt mulla toi terä näyttää niin kuin koko matkalta niin kuin siltä, että siinä on tämä uusi viiste, eli me ollaan saatu siihen nyt semmoinen kulma, minkä mä tiedän, että mun käytössä kestää. Toki onhan se valmistajahan on aina määritellyt sen tietyn kulman, hän on näille veitsille sen tietyn käyttötarkoituksen määritellyt, niin mä oon nyt lähtenyt vähän niin kuin hakemaan sitä rajaa, että kestääkö tämä metalli, mutta mulla on aikamoinen luotto tällä hetkellä tähän elmaksiin. Voi olla, että mä tuun sitten metsästä takaisin joku päivä ja mulla on vekki tuossa terässä, mutta se on sitten jää nähtäväksi. Sittenhän on taas teroteltavaa. Tehdään sitten toisenlainen kulma siinä hetkessä. Ok, eli se mitä minä mun veitsille teen, kun minähän en niin kuin ihan viimeiseen tappiin koskaan näitä laita, niin mullahan on tässä niin kuin Naniva 800, eli tämä mun ehdoton lempparikivi, niin nyt me vaan otetaan noin skraadut pois. Mullahan nyt on tossa itse asiassa noita 180 skraaduja myös. Puukon terottaminen on hyvin pitkälti sitä, että tehdään karkealla kivillä se terä ja sen jälkeen vaan siistitään. Mitään muuta ei oikeastaan tarvitsekaan tehdä. No niin, nyt alkaa olla jo niin kuin, sanoisinko aika hyvässä kunnossa
tai semmoisessa retkikunnossa, mihin mä sen kaipaan. Eli tosiaan mä käytin tätä Naniva Pro 800 poistamaan näissä graadut, mitä noi aikaisemmat kivet synnytti. Ja en käynyt siinä mikroskoopilla katsomassa, että miltä se nyt näyttää, että luotin mun lukulaseihin. Ja sen jälkeen laitoin tämän Naniva Pro 2 tonnisen, jota mä oon käyttänyt tosi vähän loppujen lopuksi. Tämähän on mielenkiintoinen kivi, sitä ei mulla hyllyssä tällä hetkellä olekaan. Mutta tämähän on sellainen kivi, joka muodostaa paljon enemmän tätä pintaslarria. Ja tekee sen käyttämisen tietyllä tavalla niin kuin paljon mukavammaksi kuin 1 ja 3 tonniset tästä samasta sarjasta. Eli niin kuin mä oon sanonut tässä Naniva Pro-sarjassa, niin 600 ja 2 tonnia on ehkä ne, jotka poikkeaa kaikista eniten tästä sarjasta. No niin, sitten seuraavaksi vähän stropataan, että saadaan niin kuin vähän viimeistelyä tuohon terään. Ja mullahan on tässä niin kuin tällä niin sanotulla mokkapuolella nyt Luxorin punasta levitettynä. Ja tuossa nyt hyvää keskustelua kävinkin erään YouTube-seuraajan kanssa. Ja hän siinä muistutti tosiaan äärimmäisen tärkeästä asiasta, mikä tässä stroppaamissa on, että kun näitä pastoja käyttää, niin tähän helposti tarttuu kiinni sitten kaikki. Tyyliin tarkoitetaan ihan vaikka leivän murrut, jota mulla tämänkin pöydän päällä pyörii, niin luonnollisesti nehän niin kuin aiheuttaa ongelmia sille terälle. Silloin kun lähdetään viemään tätä niin kuin oikein niin kuin loppuun saakka tätä terää, niin pitää muistaa se terän pyöristyminen, joka nyt on niin kuin ongelma ihan millä tahansa hiomakivellä, että kun lähdet liippailemaan, niin kulman pitää pysyä samana ja varsinkin sitten stropatessa, jos sulla on niin kuin pehmeä se pinta siinä, niin sä pystyt niin kuin sen syntyneen hyvän terän vaikka pilaamaan. Mä teen seuraava video stroppausaiheesta, niin kuin sitten liittyy enemmän niin kuin tähän kokonaisuuteen, kun mä tässä itse on kerännyt tätä tietämystä nyt viimeisten viikkojen aikana. Että mikä alan asiantuntija ei missään tapauksessa ole, mutta pirun kivaa opetella tämmöistäkin asiaa. Okei, joko me saataisiin leikattua paperia tälle? No, kyllä tämä nyt menee huomattavasti paremmin kuin siitä boksista otettuna, että tämä nyt on niin kuin ihan omassa luokassaan. Nyt on mun mielestä ihan hyvä terä, että tonne jäi tänne vasemmalle puolelle tämmöinen harmaa vyöhyke ja se nyt olisi saanut pois, kun olisi vähän vielä hienon lisää, mutta niin ihan kiva. Eli yhteenvetona niin kuin Elmaxin tai minkä tahansa pulveriteräs retkeilyveitsin terottamisesta, että jos lähdet sitä kulmaa vaihtamaan, niin sitten muistat viedä sen myös loppuun saakka. Eli sinne jää todella helposti se niin kuin vanha kulma pyöristämään sitä kärkeä ja et sä saa sitten sitä terävyyttä käyttöön, mikä sulla oli ajatuksena. Ja mä ainakin huomasin nyt ihan tässä, että kyllähän tuo suoran pätkän saa niin kuin tuosta helposti, mutta just se kärkiosa, niin se on niin kuin totta kai siinä liikeradalla on suuri merkitys, mutta se on tietyllä tasolla niin kuin huomattavasti tehottomampaa, kun sitä lähtee terottaa. Ja siinä mä otin sitten käyttöön sen haidun karkean kiven, eli sain huomattavasti nopeammin sillä. Ja sitten oikeastaan se toinen tärkeä huomio oli, että käytä riittävän karkeata kiveä, kun haluat tehdä näitä hommia, koska sitten loppujen lopuksi sillä 1 000–3 000 osastossa, niin siellä pärjää sitten millä tahansa loppujen lopuksi kivellä. Mutta se on se karkean kiven rooli näissä puukkohommissa, niin on todella isossa arvossaan. Mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Ei muuta kuin jatketaan. Moi!